Terve! Strategian toteuttamisessa on oikeastaan kolme päätilannetta. Voit oleellisesti parantaa niiden läpivientiä. Tilanne yksi on tarve uudistua. Ota ihmiset mukaan strategian pohdintaan heti alusta. Digillä tämä on nykyään helppoa. Katselmoikaa ympäristön ilmiöt ja haastakaa yhdessä nykyajattelua. Sitten yksinkertaista johtopäätökset yhden sivun strategiaksi. Toinen tilanne on, että strategia ei siirry arkeen. Vauhtia saat, kun ryhmä tunnistaa omat tavoitteensa. Ketterässä johtamisessa ihmiset ohjaavat itseään. Yhteinen suunta syntyy suuresta tehtävästä. Johtakaa työtä läpinäkyvästi avoimien digitaulujen avulla. Ja kolmas tilanne on ketteryyden puute. Kun aikaa kuluu, strategia jää helposti utuiseksi. Tee siksi jatkuvaa suunnan tarkistusta ketterän kokeilukulttuurin avulla. Strategia kehittyy ja toteutumisen eteneminen näkyy digitaululla. Innostus uudistumiseen on ihmeellinen asia. Katso lyhyt webinaarimme, miten toimia.